Tervehdys! Tässä on Jansko K, niin tänään mä päätin tehdä semmoisen videon, että näytän, mitä mä ostin tänä Topmanilta, kun kävin Jape auki. Ensin on Happy Halloween kasvoväri. Joo. Sitten puuvärikyniä. Nyt mulla on yksi sellainen tehtävä kilmisen väritys tehtävä niin pakosta. Sitten suodatipusseja, koska ne on joutunut olemaan aika vähin. Sitten tätä löytyy. Mä miettisin, että uskataan siksi mä näyttää. No. Meinasi tipahtaa. Battery Remix Strawberry Light. Tää on kaikista. En tiedä onko se 4. vai 5. paras. Siis tarkoitan makuu. Ja sitten aito R20 Plus energiajuoma. Joo. Ja yksi asia unohtuisi katsoa. Ne oli ne valkoiset hanskat. Se jäi unohdin nostaa. Joo. Ja mun työpaikalla tässä koska Halloween disco, niin en paljasta mikä vaan tänä vuonna. Voisi ehkä veikata, että voisi ehkä antaa yksi vihje. Tää on se vihje. Yritetään siitä keksiä, mikä on kyse. Olis mun jotain muuta asiaa? Kun oli se yksi, oli se Halloween työpaikalla. Niin juu, et mä yritän miettiä, että yksi kaveri ehdotti, jos Saloviikolla pitäisi livet, niin mä mahdollisesti saattaisi miettiä vähän rauhassa. Mä yritän miettiä, mä mietin, onko se 27 tai 29 päivä oli se mun live. Mä ilmoitan tässä joka lähiaikoin, mikä kumpi se on sit. Tai se näkee sitten YouTubesta, koska mun live alkaa. Se olisi